Hyvää perjantai-huomenta arvoisat katsojat. Aamukahvin merkeissä ja tää taas temppuili tää lähetyslaite, eli veti tämän pystyasentoon eikä meidän suostu palautumaan. Tämmöistä. Joo, eli perjantai. Olisiko päivä muuten nyt? 8. päivä 5. 2026 ja lämpötila on +3 ja aurinko paistaa, eli hyvä kevätpäivä tulos. Tänään pitäisi koko päivä paistaa ja tuonne kun ylös katsoo, niin pilvetön on taivas. Ei siinä sen kummallisempaa. Hieno juttu, että aurinko paistaa. Tänään tosiaan oli ajatus mennä kuntosalille, mutta kyllä mä pidän nyt täyden välipäivän. Meinaa eilen oli niin kuin toi kiekonheitto ja sitten kuntosali. Mä kävin heittää kyllä kiekkoa ja jäsenillehän siitä on video nähtävissä, koko spektaakkeli. Ja sitten mä ennen piti sen jälkeen käydä kuntosalilla. Mä ajattelin, paikat sen verran juilitti, niin jätin eilisen väliin ja tänään sama juttu, että annetaan nyt palautua tässä perjantaina sitten taas salille. Eli palauttava perjantai. Jotkuhan palauttelee eri tavalla, mutta mulla on se, että mä olla möllöttelen. Ja muutama semmoinen pikkutehtävä tässä päivän aikana on, mutta ei mitään isoja kuvioita. Eli käytännössä jos miettii, niin mun olisi pakko lähteä mihinkään nyt, niin se on jo positiivista. Joo, mä vaihdoin tähän, mä menisin tuolla läppäriin tehdä tämän lähetyksen, tai tuolla toisella kameralla, mutta mä vaihdoin tähän kännykkään, kun tässä on vaan parempi tämä kuvan laatu. Vetääkö tuosta vähän alemmaksi ei jää ylös niin paljon tilaa. Joo, tää on siis, no joo, mitä näistä jauhaa, eikä se tää sen kummallisempaa. Mutta hyvät fiilikset on keväiset, hieman on paikat kolottaa, mutta se kai kuuluu normi aamuihin tässä, että vähän kolottaa. Tässä nyt odotetaan tiistaita, kun Pete Parkkonen ja Linda Lampeunes ovat niin sanotusti areenalla. Mä jotenkin nyt uskon, että Suomi voittaa. Silloin aikoinaan, kun oli tämä Lordi, niin morjesta vaan Lidit, mukavaa perjantaita. Mäkin meinasin tänään, että pitäisikö päivällä kävästä tuossa Piltevassa vetämässä päivällinen. Voisi olla tämän päivän agenda mulla. Että mulla on vähän ajatus, että mä kuvaan taas noita ajeluvideoita. Ne on kivoja, kun on nyt niin hyvä ilma, niin kiva kuvata. Että toki talvellakin saa hyviä ajeluvideoita, mutta nyt tässä kun kuvaa kaupunkia ja muuta, niin tämmöinen auringonpaiste, niin tulee kyllä hyvännäköistä kuvaa tällä vanhalla puhelimella. Tämä, millä mä kuvailin, niin tämä Huawei P30 Pro. Katos Pekka Vesala, siellä veti paremmaksi, että 5 astetta lämmintä. Täällä ei ole kuin 3. Aina pitää Pekka pistää paremmaksi. No joo, ei ruveta Kotkan kanssa kilpailemaan lämmössä. Se on kuitenkin rannikkokaupunki. Niin, onko Pekka lämpömittari merelle päin vai onko varjon puolella? Sekin varmaan vaikuttaa. Mä muuten eilen tuossa kun ajelin, niin mä kattelin niin melkein joka paikassa, jopa tuossa Express huoltoasemalla oli bensan hinta oli joka paikassa 2099. Niin kyllä mulle tulee mieleen se, kun jos ajat eri puolella
kaupunki ja eri huoltoasema ja sitten on vielä tuo Express-huoltoasema, niin kaikissa on hinta 2099. Niin valitettavasti tämmöisen skeptisenä luonteena tulee kartelli mieleen ensimmäisenä. Tuleeko teillä kellään kartelli mieleen? Joka paikassa sama bensan hinta. Eli jollain tavalla, kun on niin sanottu öljyriisi, onko se oikeasti, en tiedä. Niin varmaan se öljyn vienti on vähän vaikeutunut, mutta en tiedä, onko se nyt kriisi päällä vielä. Niin bensa on korotettu, mutta se on kumma, että joka huoltoasemalla on sama hinta. Siis se aina haisee mun mielestä. Pitäisi käydä sitten niitä etukäteen kalliiksi todettuja. Esimerkiksi tuo Sääksjärven huoltoasema, se on aina kalleinta bensa siinä, kun ohi ajaa. Ai sä et saanut vielä isäntää haukuteltua Piltemään ajosuunta vielä Kylmäkoskella, okei. No on se vähän eri suunnassa, joo. Mä itse vaan mietin, kun mä puhuin siitä, niin tuli mieleen, että pitäisi taas käydä vetäsemässä joku. Siinä oli ihan hyvä, halpa se 4,5 € lihapirkka 2 nakilla, niin sekin oli ihan hyvä. Ja onhan siinä paljon muutakin, hampurilainen, mutta aika hyvä siinä. Mä en ole siitä tehnyt sillä tavalla makutestiä enkä muuta, mutta monet on tehnyt, niin ei se ehkä vaadi mun osuutta. Kyllä nuo ajeluvideot musta tuntuu tällä hetkellä kivoilta tehdä. Katsotaan vieläkö tämäkin toimii. No niin, siitä tuli, mä laitoin muutaman lahjajäsenyyden, eli siinä tuli, kelle näitä tuli, Liditsan jäsenyyden, Tontsa ja Jarski ja Juho Kangas. Huomenta Juhollekin, mites Juholla kulkee reenit? Joo, mä laitoin tuosta, testasin toimintoa, niin pistetään muutama jäsenyys tuosta liikenteeseen. Nämä on vähän silleen nämä jäsenet, että tähän arpoo tämä ohjelma niitä, ettei mulla ole siinä mitään tekemistä. Mutta mikäs tuo X-riski 1974, onko se Riskue uudella nimimerkillä? Kuvakin on aika samanlainen, mutta piruka näistä tietää. Joo. Mutta tosiaan jäsenille tulee erikseen sitten sisältöä ja sitten videoita ennenaikaisesti ja niin edespäin. Että muistakaa nyt yläpeukuttaa, kun saitte jäsenyyden. Onko tämä yläpeukkojen kerjäämistä, mutta sitähän tekee kaikki lähetyksissä. Ja omalla tavalla, kun katsoo sama minkä videon, niin ensimmäisenä tulee, että muista tykätä ja tilata kanava ja seurata ja niin edespäin. Se on se mainostus kai. Se on semmoinen, monet niin kuin ei vaan muista sitä tehdä, niin se on aina se mainostus videon tekijä. Mutta monesti mä katson jotain videoa, niin mä toivoisin, että ensin mentäisiin asiaan ja sitten voisi sanoa siinä, että muista nämä tilaukset ja muut. Et ensimmäisenä joku video, kun katsoo ja siinä tulee, että muista tilaukset ja kanavia ja sinut. Ensin pitäisi tietää, että onko se video semmoinen, mitä sieltä on etsinyt. Mutta ne on näitä tämmöisiä, kunhan tässä höpöttelee ja mietiskelee, ei tässä mitään elämää suurempaa taustalla.
tässäkin aikaiset paikalla olijat saivat jäsenyyden, mikä mun mielestä on oikeastaan hyvä sillä tavalla. Mä joku päivä sitten ehkä teen vastaavia toimenpiteitä, mutta katsotaan nyt. Munhan piti vasta maanantaina tehdä seuraava live, mutta mä nyt tein tänään, kun tuli tämä välipäivä salilta, niin mulla ei ole oikeastaan paljon mitään tekemistä muuta kuin, että mä käyn ajelemaan ja muutamassa paikassa pitää käydä, tai oikeastaan yhdessä paikassa pitää käydä. Ja sen takia mä ajattelin, että tuo Piltelmä voisi siinä osua sitten tänään ruokareitille. Toki mulla on kyllä ruokaa jääkaapissakin, en mä tiedä jaksaisi mä sinne lähteä ajelemaan. Tämä on tämmöistä mietiskelua aamulla, että mitä sitä tekisi. Helpointa vaan siis olisi heittää pitkäkseen ja olla möllötellä. Miehen paikka on sohvalla, naiset. Muistahan Lidit sekin, että miehen paikka on sohvalla. Miehen elämä on siitä helppoa, tai naisen elämä on helppoa, paljon helpompaa kuin miehen elämä, kun nainen tietää aina, mistä miehen löytää. Se on sohvalta tai autotallista. Ei se paljon muualla niin kuin ole kotioloissa kuin sohva tai autotalli. Eli naisen elämä on helppoa löytää miehensä, jos haluaa löytää tietysti. Joo, kyllä se on. Mä muistan joskus, on vieläkin varmaan sitä, että paheksutaan sitä, kun mies on sohvalla, mutta mä en tiedä minkä takia. Se on hyvä paikka miehen olla möllötellä. Joo, oliko mulla nyt mitään sen tähdellisempää tänään? Tosiaan Euroviisua mä nyt odotan, että on mä aion katsoa, vaikka yleensä en mä nyt. Kiitos sydämistä, joku pistää sydämiä siellä. Kiitos paljon sydämistäkin. Niin mikähän tuossa on toi plusmerkki ja ykkönen, en mä tiedä mitä toi tarkoittaa. Tämä on vähän muuttunut tästä YouTube, tässä on tullut. Mun mielestä tässä YouTubessa on semmoinen hyvä ominaisuus tullut. Se on ollut toki aikaisemmin, mutta se ei ole toiminut näin hyvin. Eli kun tekee tämmöisen videon, niin siitä voi laittaa tekstitykset joka kielelle. Eli sen on pystynyt aikaisemminkin tekemään, mutta kyllä tuo tekoäly on nyt siinä parantunut, että kun mä esimerkiksi eilen tein ajeluvideon ja painoin siitä ne kielet ja pistin ensin sen suomen kieleen ja sitten englannin, niin se onnistui saman tien. Mutta ennen piti odottaa tuntia, jopa päivä, että niitä pystyi tekemään. Ja sitten jos liikaa odotti, niin ei pystynyt tekemään. Eli on se parantunut siitä. Eli tuossa ajeluvideossa on erittäin hyvä, että sen pystyy monella kielellä katsomaan, koska täytyy vaan tuohon kielelliseen ulosasuun panostaa. Että mullakin omalla tavalla, kun mä ajelen autolla, niin mä sössötän vähän ja sitten puhun epätarkkaa suomen kieltä, niin tuo tekoäly on hieman vaikeuksissa, mutta on se parantunut siinä aika paljon. Niin se on selkeää, että täytyy puhua selkeämmin. Ai Lidlillä on sohva hänen paikkansa ja isäntä istuu Laiskan linnassa. No niin, nyt huomaatko Lidit, mitä sä sanoit tuossa? Eli kun on tuommoinen olotuoli, niin puhutaan Laiskan linnasta. Tämä on niin kuin se asenne just, että jos sä istut jossain hyvässä tuolissa tai sohvalla, niin se on Laiskan linna. Eli se asenne on heti siinä. Eli periaatteessa laiskat istuu tuolissa. Ja sitten, mutta kun katsoin yhtä ohjelmaa, niin on semmoisia ihmisiä, jotka on, taisi olla muuten tuossa Varmissakin tämä juttu, että jotkut ihmiset on semmoisia, että ne koko ajan tekevinään jotain, mutta ne ei kuitenkaan saa mitään aikaiseksi. Eli niillä on semmoinen huono omatunto, jos ne istuu niin kutsutussa Laiskan linnassa, niin ne kokee semmoista huonommuuden tunnetta tai sitten puoliso kokee. Eli kun on hyvä tuoli, niin Laiskan linna. Mun mielestä ei ihmiselle tule mitään lisäarvoa, että se koko ajan puuhaa jotain, vaikka ei saa mitään aikaiseksi. On tekevän oloinen.
se on kyllä joku mielenkiintoinen juttu, että ihminen ei saisi nauttia elämästä. Sitten ne tekee sitä salaa ja piilossa, verhot kiinni ja sitten olla möllötellä ja mötkötetään. Kyllä siis kun miettii, niin kyllä mäkin muistan niitä työaamuja, kun piti 6, jopa 5 herätä, niin olisi se niin mukana ollut vaan se lämpimän peitolla köllötelty. Ja kyllä sieltä oli raskasta lähteä joskus töihin. Enkä mä kyllä aina lähtenytkään. Joskus sairastui yllättäen, mutta niin kyllä se oli niin kuin raskasta no joo, ihmiset tulee erilaisia. Jotkuhan silleen, että ne herää kun tikka aamu 5 ja on pirteitä, mutta kyllä mulla on ollut vaikea tuo herääminen. Miten muuten sulla? Oletko sä aamu- vai iltauninen? Eli mulla on ollut se nuoresta asti, että mä oon niin kuin illalla ja yöllä kiekkunut ja aamulla sitten on väsyttänyt ihan helvetisti. Niin se ei oikeastaan siitä paljon muuttunut. Toki nykyisin mä heräsin, niin kuin tänäänkin, mä heräsin jo 15:06, eli on se vähän muuttunut. Eli jos miettii nuorempana, niin sitä olisi menty vasta nukkumaan tähän aikaan, että niin paljon siinä on eroa. Että kyllähän ne kouluaamutkin oli raskaita, kun aina oli niin jännää tekemistä illalla ja sitten ei tullut nukuttua ja aamulla, kun piti lähteä kouluun, niin kyllä semmoista laahustamista oli se kouluun meno. Ja varmaan se vaikutti tuossa koulussakin aika paljon sitten tunneilla. Kyllä mä muistan monesti, kun tunneilla tuli nukuttuukin koulussa, kun oli joku määrätty aine, niin tuli nukuttua. Mutta sittenhän oli tämmöisiä kiinnostavia aiheita kuin historia ja uskonto ja nämä, missä ei tullut nukuttua. Ne oli kiinnostavia aiheita. Uskonto mua kiinnosti nuorempana, vaikka en ole uskovainen millään tavalla. Sen takia varmaan mä en ole, koska mua kiinnosti uskonto. Eli uskonnon nämä lukemat koulussa oli ihan hyvin, nämä numerot uskonnossa. Sen takia, kun mua kiinnosti tuo uskonto aiheena. Ja ja onhan jotkut virret aika taitavasti tehtyjä, että se on pakko myöntää. Että jotkut virret on oikein hyviä. Ja onhan toikin laulu, toi jo joutui armas aika, eli suvivirsi, niin mun mielestä se on hieno sanoitus. Ja miksei myöskin musiikki. Että nämä on ihan hieno. Uskonnossa on hyvikin asioita, vaikka uskontohan on pääosin semmoinen hallintakeino ihmisille, kuten politiikkakin. Mutta on siinä jotain tämmöisiä hyviäkin piirteitä. Ja olihan se pentuna kiva, kun kävi pyhäkoulussa, niin siihen sai niitä lampaita. Ei oikeastaan muuta ollut siihen aikaan, kun puuleluilla leikittiin, tai semmoisia, mitä oli itse tehty. Ja sitten niin pyhäkoulusta sai sen kiiltävän tarran, niin se olihan se hienoa. Siinä oli semmoinen maisema, niitty, missä oli niitty siinä oli, ja sitten pyhäkoulusta sai lampaita siihen niitylle, niin olihan se hauskaa pentuna kyllä. Kun semmoista ei saanut semmoisia kieltokuvia mistään kaupoista, että eihän tuolla Pohjanmaalla mitään semmoista kauppaa, mistä olisi tämmöisiä saanut, että aika vaatimatta. Onhan vieläkin nuo kyläkaupat aika vaatimattomia, eipä se siitä ole paljon muuttunut. Mutta tosiaan kieltokuva lampaita on joskus kerätty. Mutta täytyy myöntää sekin, että en mä saanut sitä peltoa täyteen, että kyllä tuli sitten muutama kerran, ei huvittanut mennä. Ei tullut lampaita pelto täyteen. Ainakaan itse haettuja, mutta se siitä. Joo. Mä en tiedä, onko tuommoisia nykyaikana enää, kai niitä on. Vai onko sitä nykyaikana muuten taitaa olla, niin se on muuten muuttunut siitä tämä asia. Eli silloin oli ehkä sillä tavalla, että jos niin kuin meni johonkin tuommoisen pyhäkouluun, niin sai sieltä jonkun palkinnon, että sinne tuli mentyä. Mutta nykyisin taitaa olla niin, että lapsia palkitaan siitä, että ne on kiltisti. Alisa virsi 490 on kyllä kaunis. Mä en kyllä tiedä virsinumeroa, että onko toi se sama vai onko toi joku muu. Mutta
Niin, eli nykyaikana lapsia palkitaan siitä, että ne on kiltisti. Ei ollut entisaikaa semmoista. Jos ei ollut kiltistä, niin sai selkää. Ja mun mielestä se oli kyllä ihan hyvä systeemi. Kyllä se opetti jonkun verran, että niin, ei se paljon opettanut, mutta kyllä se jotain opetti. Mutta en mä oikein osaa sanoa, me ihmiset ollaan erilaisia. Nykypäivä ihminen on erilainen, mitä se oli esimerkiksi 60-luvulla. Lapset, ne on erilaisia monellakin tavalla. Jos miettii esimerkiksi tuommoista asiaa, että nykypäivän lapsi pahoittaa mielensä, jos ei naapurin lapsi kutsu sitä synttäreille. Eli äidit ja isätkin pahoittaa mielensä, ei entisaikaa tuommoista ollut. Eli jos jossain oli jollain synttäri tai muuta, niin eihän sinne kutsuttu kuin semmoisia, joita haluttiin kutsua. Mutta nykyaikana jotenkin pitäisi nyt kaikki kutsua sinne syömään kakkuun, niin on tämä vähän outoa tämä nykymaailma. Mun mielestä se on outoa. Mitä mieltä te olette? Että onko nykypäivän ihminen semmoinen, että sen pitää päästä niin kuin joka paikkaan, mihin joku muukin, ettei sitä syrjitä. Mä en ainakaan kokenut sillä, kun naapurissa oli joku juhla, niin että mua olisi mitenkään syrjitty. Mä vaan tiesin, että se ei ole mun paikka, kun en kuulu siihen yhteisöön sillä tavalla. Mä en tiedä. Nämä on mielenkiintoisia juttuja, miten tämä ihmiskunta kaiken kaikkiaan muuttunut. Jos te mietitte telkkarihuumoriikin, niin onhan se mennyt ihan naurettavaksi, kun pitää määrätty agenda olla. Mun mielestä entisaikaan ei ollut semmoista agenda-juttua. Omalla tavallaan jotkut huumorintekijät veti määrättyllä agendalla, mutta kuitenkin se oli jollain tavalla raikkaampaa se huumori. Että nykypäivänä se ei onnistu, kun aina pahoitetaan mieltä. Se on kyllä semmoista mielensä pahoittamista. Joo. Mä en tiedä sitten, että onko nykyään silleen nämä tietotekniikka ja tämmöinen tehnyt ihmisestä erilaisen vai onko se muuttunut muuten. Mutta en mä siis tarkoita ollenkaan, että eihän lapsia pidä pahoinpitellä, mutta entisaikaan annettiin vähän selkää ja tukkapölyä, jos meni ihan överiksi jutut, mutta en mä koe, että se ainakaan muun tapauksessa tai monen muukaan tapauksessa hirveän väärin oli, mutta sitten jos se menee överiksi sekin, niin sittenhän se on väärin. Enkä mä itse kurittaisi niin kuin samalla lailla ainakaan, mutta en tiedä. Vai nämä ei ole mitään helppoja juttuja kuitenkaan. Onneksi ei ole pieniä lapsia, ei tarvitse sitäkään miettiä. Tai ei ole minkäännäköisiä lapsia, niin ei ole tämmöisiä tarvitse mietiskellä. Niin ihan hyvä näin. Et kyllä tässä niin kuin iän myötä elämä muuttuu helpommaksi. Se on vaan askel lyhenee, mutta elämä muuten muuttuu helpommaksi. Ja mun mielestä se on ihan hyvä kyllä. Et mä en oikein tiedä, että mikä on sitten ihmisen vaikeinta aikaa, onko se nuoruus. Vaikka nuoruudessa on tietysti paljon hyviä puolia, mutta siinä on paljon myös vaikeita asiaa. Sitten seuraava vaikea asia on tietysti tuo aikuistuminen, mikä on aika kivulias tapahtuma sekin. Ja sitten on lapsiperhearki on hankalaa. Mutta mä sanoisin, että sitten kun se on mennyt ohi ja sitten on siinä niin sanotusti varttuneinen ja elämä on aika kiva, mutta sitten se varmaan menee tuossa jossain vaiheessa, kun vanhelee lisää, niin sitten se menee taas vaikeaksi. Näin se varmaan on. Et kyllä tuossa 50-70 välissä on varmaan ihmisen parhaat elinvuodet, mä luulisin näin. Mitä mieltä te olette? Onko se näin? Mitäs mieltä Tili? Sä et ole varmaan sen ikäinen, että sä voisit vielä verrata, mutta kyllä mä sanoisin melkein, että 50-70 väli on se ihmisen elämässä paras aika. Omalla tavallaan silloin niin kun määrätyt asiat tietää, eikä tule määrättyjä virheitä enää tehty ainakaan niin paljon. Ainahan niitä jotain virheitä tulee tehtyä, koska elämähän ei ole täydellistä ja niin edespäin, mutta Vai mitäs Pekka kirjoittaa? VEK Vitranen, elo syyskuusta TV-viitteen veteraanit telkkarissa. Okei. Kuusla, Elo ja Kuusla. Niin toi Virtanen, Elo ja Kuusla. Sulla tuli Vitranen tuo. Virtanen, Elo ja Kuusla TV-viitteen veteraanit telkkarissa. Joo, toihan oli aikoinaan kanssa hauska ryhmä toi Elo, Kuusla ja Virtanen. Kyllä. Eli joo, siinähän on sketsiviidettä, kun on ollut toi
Faija Virtanen ja sitten tämä Aki ja Turo Virtanen, niin molemmat on harrastanut tämmöistä TV-viihdettä. Kyllähän noin paljon teki siis Suomen viihteelle, niin kuin Spede ja just tämä Virtanen, Elo ja Kuuslas-ryhmä. Niin kyllä ne paljon teki tähän Suomen viihdemaailmaan. Mutta silloin omalla tavalla niin. Mun mielestä omalla tavalla niin kun Spedekin teki viihdettä, niin silloin oli aika vähän semmoista ala-arvoista viihdettä, niin kun, että mennään vyön alle. Niin silloin oli aika vähän, oli jonkun verran, varsinkin tuossa Uuno Turhapuros oli sitä, mutta aika vähänlaisesti. Niin tuossa tuli telkkarissa joku tuommoinen uskovainen stand-up-koomikko, niin silleen se ei käytä kirosanoja eikä tuommoista sketsiviihdettä, ja silti se pystyy tuolla itsensä elättämään, että ei se vaadi. Mun mielestä niin kuin omalla tavalla, kun miettii näitä sketsiviihteen tähtiä, niin naiset on mun mielestä siinä, että ne menee aina sen alapään juttuihin, että naisilla on vaikea pysyä siitä erossa, että jollain tavalla se stand-up-komikas, kun on nainen esiintymässä, niin sen pitää olla mahdollisimman ronski, että se on viihdyttävä. Se on kyllä mielenkiintoista. Joo, tämä on mun mielipide siis näistä, että naisen pitää jollain tavalla olla hirveän ronski tai lihava, että se voi vetää sketsiviihdettä. Se voi siis siitä lihavuudestaan kertoa ja sitten tästä ronskiudesta. Mutta on toki poikkeuksia, mutta tämä on aika selvä. Mikähän se oli muuten se yksi pieni ukko, se oli se Peter Johansson vai eikö mikä hitto se oli? Johan Pettersson vai mikä, se puhui sille hitaasti ja teki sketsiviihdettä. Sekin oli jonkun aikaa hauska, mutta huomasi vaan sitten, että muut sketsitekijät rupeaa matkiin sitä, että tekee samalla lailla. Ja sitten on tietysti tämä Lidlillä on tehdasasetukset 60-luvulta. Ei ole päivitetty siis. Mulla on jo 50-luvulta. Niillä on menty. Se on muuten totta, jos miettii ihan oikeasti, kun ollaan tämmöisiä vanhoja jääriä. Meillä on ne vanhat tehdasasetukset ja niitä on vaikea päivittää nykyaikaan. Et miettikää jotain Windows 98, kun yritätte päivittää vaikka nykyaikaan, niin ei se oikein onnistu. Tai jotain 5-60-luvun härpäkkeitä, niin aika huonosti onnistuu. Ja sama vähän ihmiselläkin, se on totta. Tehdasasetukset on niin kaukaa tuolta menneisyydestä, että niin Eemeli veti sketsiä vakavalla naama. Niin muuten veti, joo. Se oli aikansa, se oli hauska tyyppi kyllä. Eemeli Toivonen, jos muistan oikein. Joo, Eemeli oli kyllä, sillä oli oma tapansa ja sitten se pärisyttä huuliaan. Ja se oli oman tapansa kyllä. Se oli kyllä persoona tuossa huumoriskenessä. Omalla tavalla toi Johan Pettersson, Peter Johansson, mikä se nyt onkin, niin sehän tekee samalla lailla vakavalla naamalla sketsejä, tai siis stand-upia. Joo, Eemeli oli myös yksi Eemeli Toivonen yksi aikansa. Meillä on aikamoisia tähtiä muuten Suomessa ollut, jos miettii monessa. Spedehän oli ilman muuta ykkönen aikansa. Ja olisi vielä nykypäivänä, mutta varmaan ne sketsit olisi vähän toisenlaisia, ei voisi enää olla samalla. Eemeli oli yksi tietysti. Ja onhan näitä mielenkiintoisia henkilöitä. Sama tämä, mikä tämä oli tämä Urjalan taikayömies, mikä teki kappaleita ja maalasi myös paljon tauluja, tommosia niin kuin naivistisia tauluja, mikä mullekin on hyvä tyyli, koska en osaa maalata, niin naivistinen, mutta niin mikäs tämä nyt oli tämä Martti Huuhaa Innanen, Urjalan lahja maailmalle. Ilmeisesti oli Urjalasta, koska hän lauloi Urjalan taikayöstäkin. Pekka Spede oli siviilissä tosikko. Toi on semmoinen mielenkiintoinen Pekka legenda toikin, että pitääkö se täysin paikkansa, koska onhan se Spedehan on tehnyt sketsinkin siitä, kun se yrittää johonkin mennä syömään, niin koko ajan joku tulee repii hiasta, että
heitäisi joku hauska juttu tai joku tämmöinen juttu ja niin edespäin. Se voi olla, että siviilissä halusi niin erottaa sen. Niin kuin monillahan on, jos ne tekee huumoria työkseen, niin ei ne jaksa täällä siviilissä enää naurattaa. Et sama toi Pirkka-Pekka, niin mä en usko, että se aina jaksaa jotain apuamiesketsiä heittää, jos se menee vaikka muijansa kanssa syömään tai muuta. Mä luulen, että tuossa on semmoinen. Spedehän oli aikanaan tosi niin kuin tunnettu, ettei varmaan päässyt oikein missään kävelemään, ettei joku tullut pyytämään jotain hauskaa sketsiä tai vitsiä. Mä luulen, Pekka, että se voi olla näinkin. En osaa sanoa, että oliko se sitten siviilissä niin tosikko. Joo. Mutta tämähän koskee monia muitakin ihmisiä, että mutta hyvin tuottelijassa se oli, että sen lisäksi, että se teki TV-viihdettä, esiintyi, laulo ja sitten se vielä teki niitä keksintöjä, niin olihan se aikansa kyllä aika luomusta olisi perekin. Mun mielestä omalla tavallaan nyt, kun joku tekee jotain, niin siitä sanotaan nimessä pedelee tai muuta. Ja mun mielestä se on vähän niin kuin halventava nimi, vaikka sen pitäisi olla kunnioittava nimi. Että olikohan tuossa Pede muuten Varkaudesta? Esa Pakarinen oli Varkaudesta, mutta oliko se Pede? No kuitenkin Savon lahja maailmalla. Eli siinä mielessä. Kyllähän noin niin kun miettii TV-viihdettä, kun sä sanoit just noin Virtanen ja Elo ja niin. Ja sitten just näistä pedet ja muut, niin ne on luonut meille tämän telkkarikulttuurin kyllä. Ja oli siellä paljon muutakin tietysti siihen aikaan. Joo, kyllä se niin kuin Suomi on rakentanut paljon viihdettä tässä niin kuin telkkarin tulemisen myötähän se on tullut. Onhan noita toki koomikoita ollut ennenkin. Elokuvassahan oli paljon silloin aikoina. Siellä oli taas sitten elokuvapuolella ja siellä oli sitten ihan eri. Jopa Tapio Rautavaaralla oli iso osuus tuossa Suomen viihteessä, vaikka oli niin kuin keihääheittäjä, jousiampuja. Niin viihteen puolella niin aika iso osuus ja lauluissa mukana. Ja Reino Heilismaa tietysti oli pirun iso osuus näissä TV-viihteissä ja Esa Pakarinen. Et siinäkin oli semmoinen kolmikko kanssa, mikä teki kiertueita ja sen lisäksi TV-viihdettä ja elokuvia. Sitten tietysti joo, ne oli poiki sitten omia systeemejä myöskin. On ihan toisessa Pekka ja Pätkäkin hyvät viihdettä. Se oli vähän niin kuin Uuno Turhapuro esiaste oli Pekka ja Pätkä. Ai niin, ei ollut telkkari, kuunneltiin Kankkolan kaivo ja Hannes Häyrinen. Joo, Hannes Häyrinen kanssa oli. Mitäs muuten Pekka mieltä olet siitä, että kun jos katsoo Hannes Häyrisen huumoria, niin omalla tavallaan se oli vähän niin kuin Eemeli, semmoista tosikkohuumoria. Eli omalla tavalla Hannes Häyrisen tapa tehdä huumoria oli myöskin se, että se oli vähän niin kuin tosikkomainen, niin vähän niin kuin saman ei nyt tietysti niin suuri ero kuin jollain Eemelillä, mutta Hannes Häyrinen on vähän saman tosikkohuumoriin. Se puree suomalaisiin myöskin. Tuleeko äkkipäät mieleen ketään muuta tosikkohuumorin? No näissä stand-up-koomikoissa näitä on, mutta tarkoitan niin kuin viihdealalla. Mikähän se oli se ohjelma, missä oli se naisesiintyjä. Se oli myös tosikkohuumori. Mikähän se mahtoi olla? Oliko se ei ollut Älyvapaa PK, vaan VPK vai joku muu?
Joo, kyllä siis jos miettii niin kuin näitä huumoria, kyllä tuo Benny Hill oli kanssa oma lukunsa. Et kyllä oli aika mielenkiintoista sen videot. Englantilainen huumorikin on Suomessa hyvin mennyt läpi. Ja Hyasintti tietysti. Mikäs tämä oli tämä Hyasintti-ohjelma. Ja sitten mä katsoin myöskin sitä Vielä virtaa, niin se oli aika hauskaa. Vaikka se nyt nykypolven nuorille ne ei jaksaisi sitä katsoa varmaan, mutta mun mielestä Vielä virtaa oli kanssa aika hyvä. Missä vanhat ukot puuhaili pienellä kylällä, niin se oli kyllä, mun mielestä se oli kyllä viihdyttävä sarja. Bouquet, Sanko, neiti Sanko, mikä hitto tämä nyt oli? Mrs. Bouquet. Ai niin, muistakaapa liittyä jäseneksi. Tässä kanavalla tulee näitä jäsenvideoita tässä taas, että siltä pohjalla jotkut niin näkee etukäteen ne sitten, kun on jäsenenä. Mutta jäsenyys tarkoittaa lähinnä kanavan tukemista, ei siinä nyt mitään niin sen enempää oikeastaan etuja tule, mutta kanavan tukeminen, mikä aina innostaa tekee lisää näitä videoita. Niin, pokka pitää, aivan totta. Sehän se oli. Hyasintti, mikä se on? Rouva Sanko. Rouva Sanko, joo. No mitä sä oot mieltä, Lidit ja Järjenää, niin kun te olette kattonut Pokka pitää, niin mikä on paras hahmo? Onko se Onslovi vai Hyasintti vai sitten tämä Hyasintti mies vai onko se sitten tämä Onslovin sisko? Mikä teidän mielestä on sarjan paras hahmo? Jokaisellahan on suosikkinsa tuossa sarjassa, jos on kattonut. Mä jotenkin arvasin, että Pekka vastaa Onslovi. Mun mielestä Miss Bouquet, tai missä on, kun Rouva Bouquet on mun mielestä mun suosikki, kun se on omalla tavallaan niin semmoinen määrätynlainen. Niin. Onslovi toki oli hyvä sarjan hahmo. Ja tietysti joku arvoisa koira-ihminen sanoo varmaan, että Onslovin koira oli hahmon paras. Ja voihan se olla. Jonkun mielestä on se naapurin muija paras. No niin, Lidit laittoi just, että naapurin rouva ja sen veli. Niin, naapurin rouvalla vähän käsi tutisi, kun Järjenäänkin Hyasintti. Pekka Vesat, eikö Onslovi vetänyt tosikkona? Niin taisi muuten vetää jo. Joo. Mutta olihan se hauska se Onslovin siskokin, kun se etsi koko ajan uutta rakkautta, niin olihan se mun mielestä aika hyvää settiä. Siinäkin vaihtoi muuten se naishenkilö. Ja siinä oli välillä sama, mikä oli Emmerdaalissa se muija. Mutta siinäkin oli 2 eri siskoa Onslovilla. Että näin se menee. Sarja jatkui niin kauan, että tehtiin. En mä tiedä, kuoliko se toinen vai kyllästykö se siihen, mutta siinähän oli 2 eri hahmoa. Muistitko, Pekka, että Onslovin siskoja oli 2 eri siskoa? Huomenta vaan, palikat niskassa ja mukavaa perjantai-aamu. Aurinko paistaa, 3 astetta lämmintä ja näyttää, että tulee erittäin hieno keli tänään. Eli se tarkoittaa, että mun täytyy ladata sitten tämä puhelin ja lähteä ottaa joku ajeluvideo tästä päivän aikana. Mua vähän kiehtoisi vielä taas tuo Piltema käydä syömässä, mutta mä nyt pallottelen 2. Mulla on 1 toimitettava asia tänään, niin sitten jos mä kävisin Piltemaan.
Lidit sanoi, että se oli muuten Hyasintin, siis niin olikin joo, totta, totta. Vai oliko se Hyasintin sisko? Niin, toi oli siis, toi Onslovi oli Hyasintin siskon mies, mutta asuko siellä talossa kaksi Hyasintin siskoa sitten? Piiparin sanoi, että oli. Onko Resident Bouquet? Niin, Bouquet Residentti. Joo, se oli hauskasti sanottu kyllä. Residence Bouquet. Ja niin, se taisi muuten olla sen sisko. Eli sen sisko asui niillä Hyasintin ja Onslovin kämpässä asui myöskin se toinen sisko. Hieman hutsahtava ehkä, mutta kuitenkin. Hyvä sarja se kyllä oli. Ja Onslovin koira, se Irlannin susikoira, oli siinä autossa asuvassa. Hei, muuten, mikäs hahmo unohtui, Pekka, tuossa sarjassa? Ja Lidi, mikä hahmo unohtui tuossa sarjassa? Mikä voisi myöskin olla Piiparinen, mikäs hahmo unohtui tässä Hyasint-sarjassa? Myöskin erittäin hauska käsikirjoitettu henkilö. Niin, ai 3 sisko oli Hyasintti, okei. Niin, oliko se, millä se soitti aina sanoi, että hevosen, milloin poni ja, mitä silloin oli, poni ja mersu ja mitä sen siskolla oli, oliko se? Piiparsat naapuri, ei, Pekka Vesala muisti, Hyasintti faija, mikä aina karkas välillä sieltä kämpästä. Joo, Hyasintti faija, mikä karkas ja toi jotain naisia tullessaan kämppään. Ja oi hitto. Kyllä sekin oli kans oma osansa se kerran, kun se toi sen muijan sinne vaan asumaan kämppään. Ja ai saat. Oli se kyllä hyvä sarja. Piiparisat hermoheikko naapuri, niin sen naisella oli vähän se, Hyasintti oli niin vahva persoona, niin sille tuli kahvikuppineuroosi. Kyllä vaan. Mutta oliko tuossa sarjassa semmoista mitään, mikä ei nykyaikana oikein niin suvattaisi, että olisiko tuo vielä nykyaikana kelvollinen? Mä mietin niin semmoinenkin asia, kun mä nuorempana kattelin silloin joskus aikoinaan ne Tarzan-elokuvia. Tarzan-elokuvia, ne oli mun mielestä erittäin hyvin. Se tuli itsekin kesällä sitoittua paita pois ja flengaamassa köydellä joen, tai siis ei joen yli, vaan siis tuommoisen puron yli, niin tuli semmoinen niin kuin Tarzanimainen fiilis joskus lapsena. Eli kyllä nuo Tarzan-elokuvat omalla tavalla oli hyviä, koska ne pani nuoret tekemään tietynlaista urheilua. Oliko Pekka itse, niin oliko se Tarzan vai Intiaani nuorempana? Nehän meillä oli semmoiset monet niin kuin lapsen leikit, oltiin joko intiaaneita tai tartsaneita. Toki ei samassa, intiaanithan oli lännestä ja Tarzan oli sitten taas missä liian se viidakko nyt sitten sijaitsikaan, mutta toki olen lukenut tuon Tarzan-kirjan useampaakin kertaa, mutta en mä nyt muista enää, missä se oli se. Oliko se nyt nimen perusteella, että se menisi jonnekin Aasiaan, mutta ennen muista. Mutta joo, tosiaan lapsen leikit oltiin intiaaneja tai tartsaneita. Ja Tarzan oli siinä mielessä hyvä, koska Tarzani kiipeli puussa ja flengaili ja sitä tuli itsekin tehtyä sitten. Oliko Piiparinen, oliko se Tarzan vai intiaani? Sitten toki lännen mies, ja Spedehän teki myöskin näitä lännen
lännen tyylisiä sketsejä aikoina. Speden Saluna oli yksi. Jos vähän alemmaksi, mä näen tostakin noin. Näen tosta noin, ei tarvitse tuonne sivulle koko ajan vilkua. Tarzan, joo. Tarzanissaan tietysti oli varmaan se, kun siinä oli niitä alkuasukkaita, niin mä en tiedä saako sitä nykypäivänä enää esittää. Mutta onhan tuossa niin esimerkiksi nyt no esimerkiksi Indiana Jones, siinähän on myöskin alkuasukkaita, niin se ei sitten olekaan niin huono. Tarzan oli huono, kun siinä oli miehekäs mies ja en tiedä, taisteli eläimiä kanssa ja muuta. En tiedä, miksi Tarzanit on yllytetty. Pekka Vesa, kyllä sitä puissa kiipeiltiin ja rakennettiin kavetteja puihin. Joo, se oli muuten yksi, se koijat rakennettiin puihin aikoinaan. Olen itsekin ollut rakentamassa ja tosiaan tuollahan oli tuolla Vantaalla tuo Möskärin mettässä, oli oikeinkin iso semmoinen puusta tehty mökki. Siellä isommat pojat teki ja sitten me pienemmät käytiin siellä salaa kiipeilemässä. Mutta joo, entisaikaa oli paljon sitä puihin rakennettiin niitä mökkejä ja nykypäivänä sitäkään ei varmaan saa enää tehdä. Silloin kyllä kieltämättä iskettiin naulalla suoraan puuhun, että ei sitä silloin pelastettu niin paljon maailmaa. Ei niitä nyt hirveän useita ollut, mutta oli niitä kuitenkin. Sitten oli tietysti näitä sodan aikaisia bunkkereita, tuli muutamat löydettyä ja niin edespäin. Piipareikö, onko Pekka ja Pakka kielletty TV? Se on varmaan kielletty, mä luulisin. Mutta en mä tiedä, onko se mikään, se on aika huono elokuva. Eli mun mielestä Pekka ja Pätkässäkin on paljon parempia. Toi mun mielestä niin kuin ei ole mikään erikoisen hyvä kyllä. Eli siinä mielessä ei ole mikään tappio, vaikka ei sitä näytetäkään. Niin Pekka ja Pätkä puisto täteenä on mun mielestä aika hyvä. Lidit kävi lainaamassa kirjastoa kaikki Tarzan-kirjat ja avaruustartsanit, en ole varma nimestä. Mä en kyllä avaruustartsania edes tiedä. Sittenhän tuli Tartsanin jälkeen Tartsanin poika Kojakki. Mutta en mä sitten tiedä, että kyllä se alkuperäinen Tarzan, se oli hyvä. Ja ne elokuvat, missä oli se Johnny Weissmuller, niin olihan ne perkeleen vaikeita nimiä näille tähdillä, kun oli Tarzanissa oli Johnny Weissmuller ja sitten podauksessa Arnold Schwarzenegger. On sekin semmoinen nimikummitus, että huh. Mutta kyllä jokainen osaa sanoa Arnold Schwarzenegger, mutta sitten kun se pitää kirjoittaa, niin sitten se menee vaikeaksi. Miten se on Weissmülleri? Oliko siellä W vielä Weissmüllerissä? Ja heittomerkit uun päällä. Vaikka sanotaan Weissmuller, mutta oliko se U-heittomerkeillä? En ole ihan varma kyllä. Mutta toi oli hauska toi Tarzan, Johnny Weissmuller, niin se joutui sitten vanhaan kotiin, niin siellä se veteli vielä Tarzan huutoa, että kyllä sillekin rooli jäi päälle. Sehän oli niin kuin olympiatason uimari muistaakseni, ainakin aika hyvä uimari se oli ja siitä sarjaa. Ja se jäi levy sille päälle, että vanhaan kodissa se huuteli vielä Tarzan huutoja. Nykypäivän kun Tarzan otettaisiin, niin huutoja olisi erikseen ja Tarzan olisi erikseen. Mutta ajattelkaa sen ajan, sehän on tehty joskus 30- ja 40-luvulla noita Tarzanit. Niin miettikää sitä, että siellä tosiaan oli niitä leijonan kanssa otteluita ja sitten oli krokotiilien kanssa, niin kyllä ne on hyvin niin kuin tehty, jos miettii sitä aikaa. Ja myöskin ne monesti, kun ne alkuasakkaat meni siellä vuorilla ja käveli niitä kapeita juttuja, niin kyllä se on hyvin tehty, jos miettii sitä aikaa. Eli omalla tavallaan niin kuin meillä on jotenkin jossain vaiheessa on aika hyviä tämä elokuvan tekijä. Jos mietitte
King Kongi, se alkuperäinen, niin onhan se pirun hyvin tehty, jos miettii sitä aikaa. Toki se korilla näyttää vähän semmoiselta lelukorillalta, mutta kuitenkin, jos miettii sitä aikaa, milloin se on tehty. Eli kyllä elokuvan tekijät on silloinkin osannut tehdä, mutta mä katsoin just tuossa semmoinen juttu, että tässä on taas joku uusi sarjaa mainostettiin, niin siellä lähtee joku salapoliisi selvittämään taas jotain rikosta. Yllätys, yllätys, siellä on taas tämän salapoliisin vanha ex-puoliso on tutkimassa sitä asiaa. Että jumalauta, ettei näitä tarinoita aina sama juttu. Eli niin kuin mä oon tästä ennenkin paasannut, että jos mennään jonnekin elokuvassa tai sarjassa joku napaseudullekin tutkimaan tätä asiaa, niin siellä on ex-puoliso tai sitten perheessä joku avioero tai joku tällainen, aina sama juttu näissä. Sillähän saadaan se, ettei sitä tarvitse sitä sarjaa paljon miettiä käsikirjoitus, koska se kaikki menee siihen sosiaaliseen paskaan se juoni. Piipariselta Klintti se vasta vanha onkin. Mitäs Piiparinen veikkaa, että elääkö Klintti 100-vuotiaaksi? Ei siitä paljon enää puhuta. Tuossa oli hyvät ja pahat ja rumat, niin sehän eli myöskin tämä paha melkein yli 90, melkein 100. Lilini kysyi, tiedätkö mistä näppäimistä löytyy erikoismerkki, kuten se En muuten tiedä. Mä olin silloin aikoinaan Espanjassa, niin siellä mä löysin sen näppäimistöllä. Mutta mä en ole tarvinnut sitä mihinkään, niin en muista tällä hetkellä. Mutta joo, mä oon itse Espanjassa löysin sen näppäimistöltä, kun piti laittaa jotain äätä ja öötä, niin sieltä löytyi noin kaikki, mutta en muista kyllä, miten se löytyi. Siitä on aikaa niin paljon. En mä oikeastaan tarvinnut noita erikoismerkkejä. Palikassa on vahva valko hetero. Niin, se on vähän silleen, että ilman heteroita ei olisi meitä muitakaan, että ei olisi muita heteroita eikä muita muunsukupuolisia eikä muita. Että kyllä se hetero on samalla tavalla tärkeä, että se on vähän aliarvostettu. Tuossa muuten oli taas tuosta uutisesta Tampereella, kun ne on potkinut jotain siellä mielenosoituksissa. Siinä oli myöskin sitten, että yhtä tätä sinimusta jäsentä oli kyynel kaasutettu. Eli se jäi vähän niin kuin lapsipuolen asemaan tässä uutisoinnissa, mutta kuitenkin onhan toi nyt aika naurettavaa, että potkitaan maassa olevaa naista, niin onhan toi törkeetä. Toki se naisen käytös, sen olisi voinut tönästä tai ohjata pois siitä tai tönästä pois, mutta onhan toi ihan älytöntä touhu. Et mä en kyllä millään tavalla hyväksy tuommoista. Yleensäkin maassa olevan potkiminen, niin se on semmoista rottien hommaa, se on mun mielipide. Oli sitten mitä puoluetta tai mitä tahansa, niin on paskamaista hommaa. Eli jos on täysin puolustuskyvytön jo muutenkin, niin ei toi tuo mitään lisäarvoa kyllä. Ai Vin ja Blussa muistaakseni. Mä en pystynyt kokeilemaan, vai pystyykö mä? Mä mietin tuossa tuo Windows ja Plussa on sitten tuo 3 merkin alla, että mistähän se sitten tulee. Eli toi plussahan tuossa on tai siis kysymysmerkki ja plussa ja sitten on toi sulkuviiva väärinpäin tai heittoviiva. Mikä toi nyt sitten on? Mä jotenkin muistelin siinä 3 näppäintä, mutta voin olla, että muistan väärin. Ai ei kun piste. Niin tosta tulee ainakin noin hymiöt tosta, jos hakee niin kuin Windowsin hymiöitä, niin se on toi ikkuna ja piste. Tuleeko siitä muutkin erikoismerkit? Katsotaan. Hetkinen. Ei se mun hieno. No.
Joo, täältä löytyy kyllä jotain merkkejä, mutta erikoismerkit, no ei ole kovin pitkälle, ei tässä vielä pääse. No nyt erikoismerkit, niin täältä joo, mä oon scrollaillut tässä alaspäin, niin täältä mä just katselen, että no täältä löytyy puntaa ja joo, täältä äätä, joo täältä mä oon etsinyt aikoinaan jo, äätä ja öötä on ja täällä on niin paljon kyllä merkkejä, että joo, täältä ne löytyy. En ole nyt uutta vielä löytänyt, mutta tossa, nyt löytyy. No niin, nyt se hävisi sitten. No, olkoon. Joo, sieltä ne löytyy, kyllä. Sieltä löytyy noita GIF-hymiöitä ja kaikennäköistä muuta. Joo, mä mietinkin, että jos on toi plussa, niin siinä on toi kysymysmerkki, se toi sulkuviiva ja sitten plussa, niin se en tiedä, miten se on sitten yhdellä näppäimellä löytynyt, mutta tosta ne löytyy joo. Espanjassa aikoinaan, kun piti äätä ja öötä löytää, niin tollahan ne löytyy. Katsotaan, onko tämä mitään uutisoinnissa. Tänään tulee lämmintä. Onko kello 8? On 5 astetta ja 12-14 tänä iltapäivällä. Sehän on jo ihan kohtuullista keliä. Kyllä. Ensi viikolla sitten 100. Mutta kyllä mä sanoisin, että se on päivälämpötila alkaa olla 10 keskiarvo, että se olisi niin kesä nyt sitten alkanut. Pitäisikö nyt laittaa lasi päälle, mitä tuossa on? Iltalehden paljastamat kokoomuksen suunnitelmat kuohuttavat. Mitäs ne nyt on sitten miettinyt? Tavoiteohjelmaehdotuksia. Tässä on kauheata taas höpölöpölöpöä. Meni suoraan asiaan. Jotain kuntien yhdistä ei jaksa liikaa tekstiä ja ei mennä asiaan. No täällä on sitten Orpon kuva ja hurja mullistus koskee jokaisen suomalaisen palveluita. Joo, mainosta tulee täälläkin aika paljon. Että jos tässä lähetyksessä tulee mainoksia, niin tänne kun menet tänne sivulle, niin täällä tulee joka suuntaan semmoinen mainostulva, että niin kuntien yhdistämistä. Mun mielestä se on ihan hyvä, että kuntia yhdistetään, koska on toi ihan järjettä, että tämmöiset pikkukunnat niin omalla tavallaan ne pystyy olemaan omana kylänään, ettei tarvitse erikseen kuntaa, niin on se aika paljon näitä kuntia ollut. Mä muistan joskus Suomessa oli 450 kuntaa nyt ainakin, niin on se aika paljon, mutta liikenneyhteydet täytyisi sitten parantua, jos kuntia keskustoja supistetaan. Parkkipaten ratkaisu kuumentaa tunteita. Mites mulla ei ole muuten tässä lähetyksessä ei ole tausta tähän tullut? Tässä piti olla tämä, mä laitoin tuon kauhuteemaisen taustan, niin miten se ei ole mukana tässä nyt?
Perhanan. Matias sai valvontamaksun 2 parkkikiekon käyttämästä, vaikka toinen kiekosta oli siirretty istuinten väliin. Aikammin. No kyllä, pääsi, että laskutetaan kyllä. Niin, täällä joku just morisee, että istuimelle niin annettu. Siellä oli niin kuin parkkikiekko ollut ja toinen penkin välissä, niin Pate antoi sakot, kun oli 2 eri kiekkoa. Niin täällä olisi sitten joku laittanut, että hänellä on ollut penkillä kiekko, niin se ei ole riittänyt, mutta on toi mielenkiintoista. Tärkeintä on siis sakottaa vaan. Huomenta vaan, Miia Laine. Mukava perjantaita. On toi parkkipate touhukin, että ne vaan niin kuin haluaa sakottaa, että ei ole tarkoitus, että se aika, missä sä tuut siihen, hyväksyttävästi laitetaan, vaan keksitään. Kai niillä on joku provissipalkkaus siinä. Provisiopalkkaus. Joo. No joo, toi on toi. Tietysti niiden pitäisi siis toimeentulo saada, että keksii sakotettavia, niinhän siinä menee. Lilith sanoi, että hitto, mulla on ollut 2 parkkikiekkoa, ne on välittänyt opetella sen digitaalisen kiekon käyttöön, joka oli autossa valmiina. Oho, no sähän voit sitten saada sakot, jos se toinen kiekko on näkyvillä, jos on 2 eri aikaa, niin sakko voi rapsahtaa. Mutta onhan siis, kun miettii tässä Tampereellakin semmoista asiaa, kun tänne rakennetaan pirusti uutta taloa ja asukasta, niin parkkipaikkoja ei tehdä tarpeeksi. Eli niin kuin tämä on selkeä suunnitelma, että laskutetaan. Se on vähän niin kuin tuo keskusta ei viitti oikein mennä, kun se on aika varma sakko, kun siellä on vaikea löytää paikkaa. Täällä maksat itse kipeiksi jostain. No toki täällä on niitä liityntäparkkeja, että pääsee ratikalle. Vielä tuossa tehtaan alueella on ilmainen parkki, mutta ei varmaan ole kauan, kun ne saa ihmiset sinne parkkeemaan autoon. Sen jälkeen tulee sitä aikarajoitusta ja sitten laputusta. Mutta mä en muista, onko tuossa Hiedanrannassa 12 tuntia se parkkeeraus. Onko se muutettu jo lyhyempää aikaa? Siinähän oli pitkä aika, mutta se on aina täynnä sekin kyllä. Liisa, ehkä mä kaivan ohjekirjan sieltä hanskalokeron pohjalta.
Niin. Mutta onhan se autoilu kallista mutta kyllä se on hyvä väline. Kyllä vaikea on nykymaailmassa vielä selvitä ilman autoa. Jossain Helsingissä pääsee ajelemaan, kyllä Tampereellakin aika hyvin pääsee. Mutta sitten jos menee Ylöjärvelle jo jonnekin Kuruun, niin kyllä siinä on oma kulkemisensa ilman autoa. Että ei sieltä monta bussia, siis kun mä oon tuonne Kuruunkin ajanut siitä, niin aika harvoin siinä näkyy, että bussi tulee vastaan tai menee. En nyt äkkipäätä edes muista, milloin on bussin nähnyt, niin olisihan sieltä aika lähteminen aina tuolta Kurusta esimerkiksi. Ja sama se on vähän tuonne toiselle puolelle, menee Teiskoon, niin. Mutta sitten ratikkaa ja junayhteydet on, Tesomaltakin pääsee jo junalla, ja nythän on yhteys tuonne lentoasemallekin, bussi 34 menee sinne, kiertää, että ottaa porukkaa kyytiin, mutta mun mielestä ne ajat on vielä aika huonot. Että se ei oikein sovellu tuohon lentokoneella menemiseen. Eli tuossakin on vähän mielenkiintoinen juttu, kun toi Air Baltic lähtee välillä semmoisina aikoina, ettei sinne pääse bussilla. Paitsi, että sitten jos menee ensin keskustaan ja sieltä, mutta kun välttämättä keskustaakaan ei sitten niihin aikoihin pääse. Eli toi bussiyhteys lentoasemalle palvelee keskustan asukkaita enemmän kuin laita-asukkaita. Mutta päivällä toki pääsee niin kuin sinne bussilla muullakin, mutta on se vähän lapsipuolen asemassa. Mä just niin kuin ajoin tuon ajeluvideo, jos olette katsonut, mä ajoin tuosta Härmälän läpi ja tonne, niin kyllä siinä aikaa on vielä, että se ratikka valmistuu ja milloin se tehdään lentoasemalla. Lili sanoi, että voi olla hyväkin, niin ei ole kuin 2 tunnin parkki, riippuu kyllä paikasta. Ai niin, sä meinaat, että on hyvä syy livetä kahvipöydästä, kun mulla tulee parkkiaika täyteen. Kyllä, se on totta. Parkkikiekkoakin voi käyttää taktikointiin pysäköinnin lisäksi. Joo. Joo, tunti tässä höpöltelty ja vieläkään tässä jaksossa hetken pölistä. Oliko mun mitään muuta sen kummallisempaa keskusteltavaa? Kyllä mun joku juttu oli vielä, hetki täytyy miettiä, mikä se nyt oli, mitä mä mietin tuossa. Mä mietiskelen eri asioita ja mä mietin sen takia, että no mitä elämän suurempi ajan kuluksi tuossa maailman menoon. Ja niinhän mä oon tehnyt ennenkin, kun mä oon harrastekirjailijana joskus ollut, tai mä nyt oikeastaan vieläkin, niin mä aina tarkkailen eri ilmiöitä, koska se on omalla tavallaan niin kuin kirjoittaa, niin eri ilmiöiden tarkkailu tuo semmoista lisää syvyyttä kirjoittamiseen. Ja Tuossa nyt katoin, kun oli tosiaan tämä mielenosoitus, missä oli potkittu jotain ja sitten yhtä sinimustalaista oli suihkutettu, niin nyt kauheasti heti uutisoidaan, että pitää naamiot poistaa ja niin edespäin. Niin. Mä oon sitä mieltä kyllä tuossa, kun ihmisellä on tämmöinen mielenosoitusoikeus, ja siellähän voi sen tehdä niin sanotusti kasvottomana. Eli toihan tekisi sen, että ihmiseltä menisi perusoikeus mielenosoittamiseen, kun esimerkiksi tiedätte, meillä on semmoisia diktatuurivaltioita, missä katsotaan, kuka mielenosoittaa ja sitten se vangitaan ja muuta. Eli Suomessahan on se hyvä puoli, että voi mielenosoituksesta mennä naamari päässä ja huppu silmillä, koska silloin ei voi tunnistaa, että olet mielenosoittaja. Eli tässä on vähän semmoinen juttu, että tässä nyt sekoitetaan 2 asiaa. Eli se,
että voitko osoittaa mieltä tunnistamattomana ja teetkö jotain ilkivaltaa tai väkivaltaa tuolla marssia. Se on kaksi eri asiaa. Eli poliisihan on sitä varten, että se suojelee näitä osallistujia, ettei konflikteja tule. Mutta mä oon sitä mieltä, että totta kai pitää saada käyttää naamareita mielenosoitukset, jos muuten käyttäytyy kunnolla. Eli silloin pitää poliisin valvoa, ettei siellä tule ylilyöntejä. Sehän on poliisin tehtävä. Sen takia tehdään ilmoitus mielenosoituksesta, että poliisi vahtii. Ja meillä on paljon mennyt semmoiseen tämä yhteiskunta, tämä on muuttunut systeemi. Eli entisaikaan, kun oli vappumarsseja joskus, sanotaanko nyt vielä 80-luvulla, missä työväen edustajat kävi marssimassa, niin poliisi turvasi mielenosoittajille sen, ettei sinne päässyt kukaan sekaan huutelemaan ja sähläämään. Eli niissä oli hyvin harvoin järjestyshäiriöitä näissä entisaikaan. Poliisi hoiti, että niitä ei tullut. Mutta nykypäivänä tuntuu siltä, jos joku ilmoittaa, että niillä on mielenosoitus, niin poliisi menee suojelemaan vastamielenosoittajia, että ne voi mennä sinne räkimään ja huutelemaan ja tekemään muuta. Ja mun mielestä se on täysin omituinen juttu, että poliisin pitäisi turvata se mielenosoittajia, vaikka mistä ne osoittaakin mieltä, niin pitäisi turvata, että ne voi sen turvallisesti tehdä. Eli silloin, jos poliisi ei toimi oikein, niin silloin sinne pääsee joku sekaan juokseen ja häiriköimään. Ja sitten se johtaa tämmöisiin sitten muihin asioihin, mitkä en tietenkään hyväksy niitä, se on selkeä, mutta tämän olisi voinut välttää, jos poliisit olisi pitänyt nämä vastamielenosoittajat muut vähän kauempana siitä mielenosoitteessa. Ai onko mulla mitään viikonloppusuunnitelmia? No, ei kai mulla muuta kuin kuntosalitreeniä ja tämmöistä. Ehkä auringossa olemista, jos näin hyvät ilmat on, mutta kuntosalillahan se menee. Nythän mulla on 2 välipäivää tässä. Toki eilen mä kävin kiekkoa heittämässä ja ei mun mitään sen kummallisempaa. Aurinkoa, kuntosali. Voi olla, että mä menen ulkokuntosali. Mä oon sitäkin nyt fundeerannut, että pitäisikö käydä ulkokuntosali pitkästä aikaa taas. Niin se voisi olla ihan piristävää tässä, jos on hyvä päivä vaan huomenna. Mitäs huomenna muuten näyttää? Tänään oli toi lauantaina. Aamulla on kylmää, mutta sitten on 15-16 astetta ja illalla on sitten jo aurinko paistaa. Toi on puolipilvistä, mutta iltapäivällä paistaa aurinko täysillä. Ja mitä sunnuntaina? No 15 pilvistä. Mutta ihan kohtuu hyvät. Sulla on saunavuoro, okei, joo. Se on kyllä kiva toi saunakin. Se on kieltämättä aika. Se on niin suomalainen juttu, vaikka toki muuallakin sitä tehdään. Onko muuten meidän saunamaksut noussut nyt, kun sähkö on ollut kalliimpaa, vai onko se samassa linjassa edelleen? Pekka Vesala sanoi, että onkohan kaikki mielenosoitusvalvojat poliisikoulua käynyt. Niin, se voi Pekka olla muuten, että siellä on näitä opiskelevia poliiseja. Joo, toki niidenkin pitää se kokemus jostain hakea, mutta voi muuten olla. Mies on 12 € maksaa saunavuoro ja on tunnin vuoro, mutta onko se noussut se hinta tässä viime vuoden 2 aikana? Toi 12 € on muuten aika paljon, jos miettii, että sillähän pääsee jo yleiseen saunaan ja uimahalliin. Siis uimahalli on halvempaa ja toi uimahallin sauna. Ei ole noussut. No joo, mutta kallis toi on kyllä. Kerrostalon sauna 12 €, niin uimahallissa pääsee kyllä halvemmin. Katsotaan mitä muuten uimahalli maksaa. Jos ei ole kaukana, niin katsotaan Tampere uimahalli ja Maa-uimahalli hinnasto.
Katsotaan toikin muuten seniorit, 65 vuotta täyttäneet. Uimahallin päiväunti maanantai perjantai 9.5. maksuton. Meikäläinen pääsee ilmaiseksi uimahalliin ja saunaan. Mun täytyy kyllä mennä toi hyödyntää joku päivä. Jumalauta, ilmasta uiminen ja saunominen. Mia ei tykkää käydä uimahallissa, niin no se on eri juttu se sitten. Joo, eli ilmasta olisi mulla käydä uinnissa 9 ja 15 välillä. Aika hyvät ajat kyllä on. Tuossa on aikuisilla 7,5 euroa ennakkoon. Kassalta melkein 10. No, ei siinä sitten enää hirveitä eroa kyllä ole. Jos ostaa niin kassalta niin 9,75 melkein 10, niin aika samoissa se sitten on. Opiskelijat 5,40. Joo, että ilmaisen uima. Mulla on kyllä noita uimahousut nyt, löysin ne tuolta kaapista, eli nyt on uimahousutkin. Mutta kyllähän tämä kesä nyt tästä alkaa ja kyllä se sitten äkkiä on ohikin. Että mä en oikein tonne järvien vesiin tykkää mennä. Että omalla tavallaan niin tuossa kun uini, on kiva nähdä se pohja niin kuin, omalla tavalla meressä on hyvä oida, kun se aika usein näkee sen pohjan, mutta järvessä kun ei näe, mulla on aika monta haavaa jalassa, kun on noita vedessä ollut jotain niin kuin teräviä juttuja, niin on aika monta haavaa jalassa. Kyllä tuo pohja pitäisi melkein näkyä, mutta ei näissä vesissä kyllä oikein näy. No, riippuu vähän vuodesta, mutta joskus on suhkot kirkasta vesi, mutta ai sä et ole käynyt viime kesänä ollenkaan uimassa, tänä kesänä ehkä uskalla. Joo, en mäkään muuten ole käynyt muutamaan vuoteen. Mulla on toki niitä videoitakin, kun mä kävin uimassa ja kuvasin slow motionia, mutta siitäkin on monta vuotta jo. Sekin taisi olla muuten Tohloppijärvellä se, kun kuvasin slow motia uintia. Ja veden alta mä testasin sitä vedenalaiskameraa. Mutta olen sitten tuolla Espanjassa meressä käynyt ja altaissa. Kyllä Suomen järvet on kyllä jäänyt vähän. En mä edes Näsijärvessä käynyt uimassa koskaan, muistaakseni. No Tampereen mä oon käynyt Tesomajärvessä ja sitten Tohloppissa uimassa. Onko mä Alasjärvelläkin käynyt? Olen, juu. Siinä ne melkein on Tampereen uimapaikat meikäläisellä. Pekka sanoi, että uikaa aina rannan suuntaan sitten Ulapäälle päin. Näin se Pekka on, se on selkeä. Se on kyllä ihan selkeä. Siinä on käytännössä tuossa Tohlopissa on 2 uimarantaa, jos ei nyt kolmaskin tule sinne toiselle puolelle, mutta ja sama se on tuossa Tesomajärvellä, siinä on Tesomajärven uimaranta ja Ikurin uimaranta. Eli monesti kun menen, no Tesoman uimarantahan on, Tesomajärven on tehty uusiksi, että se on aika siisti kyllä kieltämättä. Ja vastapuolella on se Ikuri uimaranta, niin mä oon tykännyt siinä monesti käydä, kun se aurinko paistaa siihen välillä paremmin. Että, Mutta joo, kyllä noissa järvissä on hyödynnetty. Sitten siellä Raholassa on siellä Pyhäjärvellä niin on uimapaikka. Hei, oonhan mä käynyt Pispalan uimarannalla uimassa. Oonhan mä käynyt nyt useammallakin. Ja tuossa Raholassa on käynyt siellä Raholan uimarannalla ja uimassa. Ja sitten Pispala ja Pyhäjärven puolella. Mutta Näsijärvellä en nyt muista kyllä. Onko ikinä uinut?
Joo, lähetetään tässä vielä muutama jäsen, mutta sitten on jäsenkiintiöt täystä. Muistakaa liittyä jäseneksi, jotka ette ole, lisää sisältöä tulee, niin pistetään tuosta. Jos pystyy vielä, niin katsotaan. 5 jäsenyyttä vielä, niin saadaan tuo jäsenyysjuttu taas käyntiin. Mutta sehän on ainoastaan niin tukee kanavaa toi. Lartsa Mäkelä sai jäsenet, Eetu ja sitten Appe, mikä toi Kaarvassi ja Posse. Onhan tässä paljon katsojia, jotka ei kirjoita mitään, niin tästähän sen näkee. Mutta joo, muistakaa liittyä jäseneksi. Jäsenille tulee sitten eri sisältöä, että nyt tää on mietinnän alla, että mitä sinne tulee. Ainakin jotain harjoittelut ja muita. Mialle ei tullut, mutta liity. Joo, liity Mia takaisin jäseneksi. Ja siellä näet sitten noita erikoisvideoita. Mulla on jäsenille nyt tuo kiekonheittoharjoittelu eilen ja siellähän mulla on VT mukana myöskin heittämässä. Oli ihan mukava käydä kyllä kieltämättä. Mutta kyllä tuossa on paljon työtä vielä, että nyt omalla tavallaan tuossa pitäisi jotenkin ryhmittää tätä sillä tavalla, että kun käy reenaan, niin sitten nuo heittoharjoitukset pitäisi ryhmittää niin, että ei ole niin helvetin kankea, kun sinne menee. Eli periaatteessa, jos ajattelet, että käy reenaan, sitten on välipäivä tai 2 ja sitten käydään heittämään, niin jotenkin näin täytyisi se ryhmittää, niin sitten se sujuu paremmin, mutta kun monta päivää salia peräkkäin, niin kyllä se vetää ihmisen kankeeksi, näin se vaan. Mutta joo, nämä on näitä. Omalla tavallaan siinä on se hyvä puoli, että kun menee heittelemään tuossa ja on kankea ja muuta, niin se on normaali olotila. Eli silloin, jos miettii, että kisoihin menee, niin jos noissa harjoituksissa menee aina huonosti, niin sitten voisi niinku kisaan tähdätä, että on vaikka sanotaanko viikko väliä, että ei ole tehnyt mitään. Niin silloin voisi onnistua kaikista parhaiten. Mun täytyy tämä ottaa tarkkaa harkintaa. Ainakin se 4 päivää väliä sitten, kun menee kisaamaan, niin se voisi toimia. Eli kyllä se totta on, kun monta päivää käy, niin onhan se semmoista kankeita ja ankeita, mutta kivahan se on. Nämä on näitä. Joo. Mulla oli vähän tuossa jonkun aikaa oli semmoinen tilanne, että mä mietin, että jaksais mä enää tehdä videoita. Ja sitten kun veti vähän henkeä ja tein tuonne Kikin puolelle ja niin edespäin sitten tuonne välillä, niin omalla tavallaan nyt taas into lähtee, kun kesä alkaa ja paljon kaikkea. Tänään ajattelin ottaa ajeluvideon ja sekin tulee jäsenille ennen muita se ajeluvideo. Toki mulla huomennakin muuten tulee tuolla ajeluvideo. Pitäisiköhän mun laittaa nyt toi jo jäsenille etukäteen tuo ajeluvideo. Katsotaan, mä mietin sääntöjä. Säädellään. Joo, jotkuhan noista muuten tuli mieleen, niin noit taloyhtiön saunat on kyllä ihan hyviä. Et mä oon itsekin joskus käynyt aikoinaan. Ja silloin se maksoi jonkun markan se taloyhtiön sauna, että on niistä tullut käyty. Ja jotkut on ihan hyviä, jos ne on siistejä ja muuta, niin ei siis ne on jotkut, mutta sitten on niitä myöskin, jos nyt sanoisin näin, niin jos jossain, no vaikka Hervannassa on taloyhtiön sauna, niin en mä sinne ottaisi kyllä vuoroa. Ja sama on moni muukin tämmöinen määrätty lähiö, niin ehkä ei ole sitten sen väärti. Siellä on pidetty siistinä saunat, ja se on hyvä puoli se. Se on just se. Mutta kyllä mä muistan yhden taloyhtiön saunan, missä olen käynyt, ja sinne oli tehty kaikki tarpeet sinne saunaan, kun sinne meni, niin kyllä siinä vähän into laantuu sitten. Suihkussa ne pystyi käymään, mutta muuten ei oikein. Kaikki tarpeet oli valonnut sinne saunaan joltain käyttö. Vaikeahan se sanoa keltä käyttäjältä se on ollut, koska olihan siellä vuorot tietysti, mutta eihän sitä tiedä, että onko joku käynyt vuorollaan vai joku mennyt muuten vaan sinne.
Joskushan niihin saunoihin pääsi avaimella, vaikka ei ollut vuoroakaan. Eli siellä oli vaan semmoinen hakanen, mikä laitettiin niin. Nykyisin voi olla systeemi semmoinen, että ne on kellotettu nuo avaimet, en tiedä. Onko Mia teillä kellotettu avaimia? Pääseekö saunaan, vaikka ei olisi saunavuorokaan? Se oli joskus aikoina. Mun mielestä se oli huono kyllä, että se on tosiaan, että sinne pääsi kuka vaan talosta saunaa, vaikka ei saunavuoro ollut ja mihin aikaan vaan. Et jotkuhan nukkukin siellä. Tai sitten jollekin tuli vieraita, jotka ei ollut sisäsiistä, ja ne pisti ne sinne taloyhtiön saunaan. Jossain paikoissa oli aktiivinen talonmies, kävi tarkistaa, mutta aika monessa ei ole. Mutta on se silleen, kun miettii, jos sä mietit tämän lauantai-saunaa, olet varannut saunavuoroja maksat ja sitten menet saunaan, niin se haisee kuin aseman WC. Ja kaikki tarpeet on laskettu sinne, mitä voi tulla. Kaikki 3. Piskaoks. Joo, tämäkin on nähty kyllä. Ja sitten joskus näissä taloyhtiöissä saunassa on myöskin ollut tätä punaista tuotetta jonkun verran. Nämä on näitä. Mutta sama se kai tuo uimahallissa on, onhan ne kuitenkin, että siellä käy. Mä en edelleen, kun mä muistan silloin aikoinaan, kun olin koulussa tuossa Vantaalla, niin kun mentiin Tikkurilla uimahalliin, niin sitä painotettiin niin paljon, että suihkussa ennen saunaa ja altaaseen menoa. Ja mä oon tuossa välissä käynyt jonkun kerran uimahallissa, niin valitettavasti siellä jotkut tulee pukuhuoneesta ja suoraan altaaseen. Eli tämä oppi ei kyllä toteudu todella. Sama on muuten tuolla etelän kohteessa, kun siellä on nämä uima-altaat. Eli ihmiset tulee siihen uima-altaalle, makaa siinä hikisenä ja likasena, ja sitten ne menee suoraan siihen altaaseen. Eli toki olen itsekin, olen mä varmaan tehnyt, mutta kyllä mä pääsääntöisesti käyn kyllä ensin kastelemassa, koska se on miellyttävämpi mennäkin veteen, kun on vähän kastelu. Mutta joo, niissä on varmaan se hygienitaso aika huono kanssa näissä lomakohteiden näissä altaissa. Mutta joo, no en mä viiti kaikkea tässäkin sanoa. Itselleni nauriskelen vaan. Mutta on se mun mielestä, kun maksaa siitä, niin kyllä se pitäisi joku mä en tiedä siis, mikä on tässä, kun on tuossa Tampereella toi sauna tuossa Pispalassa, niin mikähän olisi kynnys sinne mennä, en oikein tiedä. No kesällä se on helpompaa kuin talvella, kun on liikaista vaatetusta, mutta en tiedä mikä olisi kynnys mennä tuohon. Perinteinen sauna puulla, kai se vielä lämmitetään vai lämmitetään, en tiedä. Missäs mun piti muuten käydä tuossa? Ai niin, mun piti Pispalassa käydä katsomaan se ylimeno siltä, että onko se raffiteista saatu tyhjäksi, että onko se maisema myönteinen tällä hetkellä. Paljon kello on muuten 9 kohta. Mun täytyy tänään toimittaa tosiaan yksi asia. Ai toi aukeaa vasta 10 toi paikka. No ei ole kyllä kiirettä. Yli tunti vielä aikaa. Joo. Mutta mä voisin käydä tuossa myöskin ton Pispalan ton käytävän katsoa, että onko siellä graffideja paljon. Siitähän saisi samalla junavideonkin. Nyt muuten ootteko te muuten huomannut, että en ottanut ratikkavideoita? Mä en ole jotenkin jaksanut, mulla on niin paljon niitä, monta tuhatta, niin en ole nyt jaksanut. Mä näin kyllä tuossa jollain uusilla maalauksilla taas ratikan, mutta mä en ole jaksanut ottaa, että
Että tässä tuossa yhteen aikaan mä jaksoin tuolla kävellä ja postaa ja ottaa kaiken näköistä, mutta sekin into on laantunut. Onko se voi olla, että ei enää oikein huvita nuo ratikat. Voi olla, että jossain vaiheessa huvittaa junia vielä voisi ehkä muutaman kuvata, mutta omalla tavallaan sitten kun aukeaa tämä Pirkkalan linja ratikassa, niin sitten on taas kuvattavaa. Mutta olen mä niin kuvannut tämän Tampereen ratikan. Mä olen joka ainoassa pysähdyspaikassa ollut kuvaamassa ja monissa monta kertaa, niin ehkä se on sitten niin kuin tarpeeksi kuvattu mun osalta tällä hetkellä. Mutta sitten toki kun Pirkkalan aukeaa, niin onhan se kuvattava. Mielellään sitten heti ensimmäinen ratikka jo koeajot siellä. Niin, ja hieno laitehan se on ja kaupungissa hyvin tarpeellinen. Tuossa oli muuten, mä muistan, kun oli puhetta siitä tuosta ratikasta, että tuleeko se tuonne Hiedanrantaan vai tuleeko se Tesomalle. Ja kyllä tuo Hiedanranta oli se oikea vaihtoehto. Tesomaltahan pääsee junalla maailmalle. Niin omalla tavalla oli aika hyvä valinta tuossa, vaikka itse mä olin sitä mieltä, että se pitäisi mennä Tesomalle, että siellä on enemmän asutusta, mutta nyt kun rupeaa miettimään Hiedanrantaa ja sitä ympäristöä, kuinka paljon sinne tulee rakennuksia, niin kyllä se oli oikea suunta. Että kyllä siinä päättäjät ties paremmin kuin meikäläinen siinä asiassa. Mä olin itse sitä mieltä, että se menisi Pispalan valtaväylään ja Tesomalle, mutta päättäjät päätti toisia. Se oli hyvä ratkaisu kyllä. Nykyisellään se on hyvin toimiva ja nämä liityntäyhteydet on aika hyvät. Että kyllä se Tampere on siihen panostanut. Että kaikki kunnia, että Tampere ajattelee asukkaita. Vastustajikin toki on, kun tiedättekö muuten, mikä mua mietityttää? Kun kaupunki päättää jonkun tämmöisen jutun, niin vastustajat on ensimmäinen mieli, että siihen menee niin ja niin paljon rahaa. Mutta valitettavasti, kun meidän yhteiskunta on tämmöinen kuin se on, jos päättäjillä on rahaa, ne ei käytä sitä vanhusten huoltoon, eikä lastenhoitoon, eikä maanteihin, vaan ne käyttää jonkin muuhun sen. Eli vaikka se raha säästyisi siitä ratikan teolla, niin se käytetään muuhun kuin siihen, mikä oikeasti olisi tärkeä kaupungille myöskin. Esimerkiksi Turussa on se tilanne, että siellä ei tätä ratikkaa saada aikaiseksi, kun ne vastustaa niin kovasti sitä. Niin ne miettii sieltä vaan, että siihen menee niin ja niin monta miljoonaa menee siihen ratikkaan. Mutta ne ei ajattele ollenkaan, että jos ei se raha menisi, niin ei sitä budjetoitaisi myöskään minnekään lapsiperheille, vanhuksille tai muihin tämmöisiin. Eli sitten sitä käytettäisiin johonkin uusi laivayhteys Turusta, mitä maksettaisiin ja niin edespäin. Näin se vaan on. Ei ne päättäjät ajattele silleen, että nyt käytetään nämä rahat, kun on rahoja, niin laitetaan tämmöisiä asioita, mihin muutenkin menee rahaa. Eli meidän yhteiskunnassa, että päättäjät haluaa aina, kun jos jostain säästyisi rahaa, niin se on niin, mikähän toi oli, oliko mulla virta loppumassa, niin jos jostain säästyy rahaa, että se käytettäisiin tämmöisiin asioihin, mihin muutenkin menee rahaa, ei. Kyllä niillä niin kuin, nämä uudet rahakohteet on uusia rahakohteita. Joo. Mitähän tässä nyt tapahtuu? Joku täällä antoi jonkun merkin, mutta en tiedä mikä se on. Ei ole kyllä mitään viestiä tullut. Onko se tämä, että akku loppuu tästä? 66%, ei se ole sekään. Vai sähköposti tullut? Joo, eli joku saatana huijausviesti. Tämmöinen tuli taas, mulla on tullut aika paljon näitä nyt, tämmöisiä vastaavia. Katsotaan mistä se on lähetetty, joo.
Hei luojat! Tämä sähköposti on lähettäjät Oudoa Apps, virallinen valtuutta ja markkinointialusta. Yöda on johtava maailmanlaajuinen teknologia viihdeyritys, NetAsen tytäryhtiö. Otamme sinun yhteyden kutsuakseen sinut liittymään upeaan sisällöntuottaja-alustamme, jossa yhdistämme kaltaisia sisällöntuottajia aitoihin, maksullisiin brändiyhteistyöprojekteihin, jotka sopivat täydellisesti sisällötyyliisi. No miten ne voi noin tehdä, kun mun sisältö on niin monipuolista, että riittää. Miten voit tehdä yhteistyötä Oudoa Appsin kanssa, ainutlaatuisen mahdollisuuksia globaalien huippubrändien kanssa? Oho. Taatut maksulliset kampanjat läpinäkyvällä hinnoittelulla ilman ennakkomaksuja ajallaan tapahtuvilla turvallisilla maksuilla. Ja täyti omistajan tuki yhteistyö jokaisessa vaiheessa aina käyttöönotosta maksujen selvittelyyn. Oho. Voit ensin selata aktiivisia rekrytointikampanjoita täällä. Jos haluat profiiliin sopia mahdollisesti ja olet kiinnostunut työskentelemään kanssa, voit rekisteröityä alustallamme saadaksi etuoikeuden pääsyn tuleviin yhteistyömahdollisuuksiin. Joo. Eli tämmöinen mainospaskaa. Näitä on tullut nyt niin monesta paikkaa, että katsotaan tuossa. Ei, ei pysty kopioimaan, okei. Tämä jo on ensimmäinen viite. Joo. Oudoa. Kiinan kielellä. Joo. Eli ei löydy suomen kielellä tähän yhtään mitään, eikä englanniksikaan. Joo, pannaanpa tuosta roskapostia. Nämä on muuten monet tubettajat varmaan menee tähän lankaan, koska ne luulee, että joku on kiinnostunut niiden sisällöstä. Mullahan tämä on niin paskaa sisältöä, että ei tästä voi mikään oikein mainostaja kiinnostua. Ilmoitetaan roskapostia, estetään noin. Eli mulla on niin paskaa tämä sisältö, että ei mikään mainostaja tästä ole kiinnostunut, niin sen takia nämä menee. Mutta semmoinen ihminen, joka luulee, että sen videolla on joku isompi arvo, niin se saattaa haksahtaa noihin, että joku mainostaja haluaa nyt hänen videoitaan katsoa. Että jos tämmöinen mainostajakin hakee yhteistyötä, niin kyllä siitä täytyy olla 10 000 näyttökertoja katselijoita, eikä tämmöisiä pikkukanavia, mutta kyllä näitä huijareita riittää. Eli tarkoitus on saada rekisteröityä sinne ja sitten jossain vaiheessa tulee maksun paikka sitten. Mutta nämä on näitä. Näitä on tullut kyllä vuosia, mutta just tuntuu, että nyt viimeinen vuosi, niin no voi sanoa, että muutaman kerran viikossa tulee aina näitä samanlaisia eri puolet maailmaa, että ne on havainnut mun kanavan niin maailman parhaaksi, että haluavat yhteistyötä. Voi vittu, tämmöistä paskasisältöä ja taso ei tule nousemaan, niin, niin aika turha lähettää mulle tämmöisiä viestejä. No, tämä oli sitten tehty vähän silleen niin kuin se olisi jo vähän laadukkaampaa, mutta pöpöllöp. Joo, muistakaa liittyä jäseneksi. Niin saatte lisää tämmöistä paskasisältöä. Se on se oikeastaan ainut yhteistyö, mikä mun kanavalle sopii. Joo, mitäs tässä vielä, oliko tässä jotain? 1,5 tuntia.
Ehkä tässä nyt 2 tuntia vedetään, kun on vielä niin kiirettä, niin jos teillä on joku asia, mistä haluatte käydä keskustelua, niin voidaan se ottaa. Niin jos on joku semmoinen, mikä mietityttää, niin keskustellaan siitä sitten vielä. Eli minä olen tässä läpättänyt ja annetaan teille välillä puheenvuoroa, jos joku asia mietityttää. Kyllähän tässä maailmassa mietityttää monikin asia. Eikä nyt tarkoita pelkästään sitä, että miten ihmiset käyttäytyy, mutta vaan siis yleisesti kaiken kaikkiaan tämä maailma on aika erikoinen paikka kyllä. Jos te mietitte tuommoista esimerkiksi kastematoa, niin sillähän ei ole mitään ajatusmaailmaa, eikä joku väittää, että ei sillä ole kiputunteita, mutta kyllä sillä on, koska jos sä kosket kastematoon, niin se reagoi siihen. Mutta tunteeko se sitten varsinaista kipua, niin se on vaikea asia, kun ei sillä ole oikein niin kuin aivoja, millä voisi käsitellä näitä tunteita. Niin. Vai onko tuo kipu pelkästään, että se pitää aivoihin mennä, vai voiko sen muutenkin tuntea, en tiedä. Mutta onhan madolla toki tuntoaisti ja se ymmärtää, missä on syvä ja missä on matala ja niin edespäin, ja osaa vettä varoa. Sillä tavalla tietysti. Ja sama, että onhan puullakin tietynlainen tuntoaisti, eli jos sanotaan, että puu lähtee kasvamaan täältä alhaalta ylöspäin, sitten siinä on vaikka joku tämmöinen aita laitettu tai tolppa siihen eteen tai joku muu, niin se puuhan kasvaa sille ja kiertää sen. Silloinhan siinä pitää väkisinkin olla jonkunnäköinen tuntoaisti, koska muutenhan se, jos ei tuntisi sitä, niin se väkisin vaan kasvattaisi sitä rautaa päin ja levisi joka suuntaan, mutta puuhan kiertää sen jommalta kummalta puolelta. Eli puunhan täytyy silloin jonkunnäköinen, en mä nyt sanoisi tietoisuus, vai voiko sanoa näin, mutta jonkunasteinen tunneaisti täytyy olla, että se pystyy kiertämään esteitä. Ja sama on sitten näin köynnöksillä, kun ne kiipeää seinään, niin niiden täytyy jollain tavalla tietää, miten ne haroo niitä uusia kiinnikkeitä ja ottaa kiinni. Ja onhan meillä sitten näitä lihansyöjäkasvejakin, mitkä myös perustuu tuntoaistiin, tämä lihansyönti. Eli kärpänen menee kihokin sisälle, niin se laksahtaa kiinni ja sitten kärpänen syödään. Joo. Eli ei tämä maailma ole helppo, kun sitä rupeaa miettimään. Ajatelkaa kesällä, rakkaat katsojat, kun te menette ulos, on juuri leikattu nurmikko. Onko Mia uusi leikattu nurmikko sinun mielestäsi hyvä tuoksu? Eli jos ei ole mitään allergioita, niin jokuhan tykkää tuosta ruohikon tuoksusta. Kun on juuri leikattu ruohikko, niin pitää sitä tuoksua hyvänä. Mia sanoi, että se on paras tuoksu. Ja tiedätkö mitä, Mia? Nyt mun täytyy vähän tätä realiteettia pistää maailmaan, koska silloin kun se nurmikko tuoksuu, kun se leikataan, niin se on nurmikon hätähuuto. Eli nurmikko erittää sitä hajua, että se on hätähuuto, että täällä minua nyt leikataan poikki. Eli toisin sanoen nurmikon tuoksi on nurmikon hätähuuto muille nurmikoille, että täällä minua tuhotaan nyt. Eli ihminen kokee sen tuoksun hyvänä, mutta se on nurmikon hätähuuto. Eli apua, täällä minua nyt teilataan. Nyt sä mietit uudella tavalla, kun sä kävelet ja on nurmikkoa leikattu, niin varmasti muistat tämän, kun mä tässä höpöttelin aamusta. Mutta näin se luonto toimii, eli meillä on paljon asioita, mitkä ei ole kyllä itsestäänselvyyksiä. Jostain kasveista tulee tosi pistävä tuoksu, kun niitä leikkaa. Sehän on tarkoitus jos estää, ettei niitä katkota.
Kysytään muuten, mitä tekoäly sanoo tähän. Mistä johtuu vastaan leikatun nurmikon tuoksu? Tuoksu johtuu kasvin stressireaktiosta U, jossa se vapauttaa ilmaan GLV-yhdisteitä Greenleaf Volatiles suojautuakseen vaurioilta ja viestiäkseen muille kasveille. Nämä orgaaniset yhdisteet haihtuvat nopeasti ja muodostavat tunnistettavan vastaleikatun aromin. Onko toi niin käytännössä, niin onko toi niin nurmikon hätähuuto, että nyt täällä minua leikataan? Kyllä, se on biologinen hätähuuto. Kasvi vapauttaa yhdisteitä kutsuakseen apuun petohyönteisiä ja nopeuttaakseen solujensa korjaamista. No niin, tekoälykin oli samaa mieltä. Tänään tekoäly on myötämielinen tässä. Mitäs muita tuoksuja on näitä, mietitään? No mites männyn tuoksu, kun mäntyä leikataan, niin onko se männyn hätähuuto, että täällä minua leikataan? Kasvien erittämät tuoksut, terpeenit, toimivat viesteinä, mutta ne eivät ole tietoisia hätähuutoja. Kyseessä on kemiallinen puolustusreaktio A, joka suojaa haavaa ja kutsuu apuun tuholaisten vihollisia. No mitä se voi kutsua silloin, jos tapauksessa ihminen leikkaa puuta? Se on automaattinen reaktio. Puu ei erota saksia hyönteisestä, joten se vapauttaa kemikaaleja, jotka normaalisti kutsuisivat petopistiäisiä syömään puuta nakertelevat toukat. Nykyhetkessä tuoksu lähinnä desinfioi haavan pihkalla ja viestittää naapuripuille mahdollisesta vaarasta. Eli toisin sanoen se viestittää sille muille puille, että täällä nyt on hätätilanne. Kyllä, juuri näin. Kun mänty vaurioituu, se vapauttaa ilmaan haihtuvia orgaanisia yhdisteitä, kuten terpeenejä Y, jotka toimivat varoitussignaalina. Puun puhetta naapureille. Varoitus. Naapuripuut aistivat nämä kemikaalit ja alkavat valmistautua nostamalla omia puolustusmekanismejaan, esimerkiksi lisäämällä parkkiaineita tai pihkaa. Ketjureaktio. Tämä on ikään kuin metsän oma langaton hälytysjärjestelmä. Tarkoitushakuisuus. Puu ei varsinaisesti huuda tuskasta, vaan kyse on selviytymisstrategiasta, joka on kehittynyt miljoonien vuosien aikana suojaamaan metsäyhteisöä tuholaisilta. Vaikka leikkaaja on ihminen eikä toukka, puu reagoi samalla tavalla, valmistautumalla hyökkäykseen. Aika mielenkiintoista, joo. Se on se puunkin haju, niin se valmistautuu hyökkäämään tuholaista vastaan, mikä tässä tapauksessa toki on ihminen. Eli männyn tuoksukin on siis tämä puolustautumisreaktio. Oliko Mia uusia asioita nämä? Ei moni näitä varmaan kyllä mieti että monethan tuoksut on sillä tavalla juuri, että ne kutsuu niin noita pölyttäjiä ja niin edespäin, mutta monissa meidän kasveissa sitten on tämä puolustautumisreaktio. Vaikkei se varmaan siinä tilanteessa mitään auta. Niin, että se nurmikkokin on elävä, ettei se ole siellä. Et jotkuhan väittää sitä, että kasvit voi paremmin, kun niille puhuu, mutta mä en nyt tähän lähtisi, koska no joo, tämä on monimutkainen asia, jos miettii, että kasveillahan ei ole korvia, mutta kyllä kasvi voi ääneen reagoida ja äänen värinä voi vaikuttaa, et en tiedä. Mitä mieltä olette, voiko kasvi kasvaa paremmin, jos sille puhuu? Periaatteessa silloin se olisi hyvä, että jos ostaa kasvin, niin laulaisi sille, niin näkisi, että kuihtuuko se vai kasvaako se, niin tietäisi, missä mennään. Kasvi sanoisi ainakin mulle, jos mä rupesin laulaa, että ei tämmöistä tänne, kun ei tiedetä eikä osata. Joo. Mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että kyllä kasvit vaatii huolenpitoa, että kyllä se on vaan näin. Et nyt kun alkaa kevät, niin ihmiset laittaa esimerkiksi kanan kakkaa tuonne nurmikolle. Mun mielestä en tiedä, tarviiko sitä lannoitetta olla niin paljon.
Eli jollain tavalla tuntuu, että nykyihminen ylilannottaa nämä kasvit. Eli mä en oikein tiedä. Mä itse kun olen kasvattanut, niin aika vähän mä olen lannottanut kyllä. Ja kyllä ne on hyvin voinut. Että mä en oikein tuohon no sitten jos on monta vuotta kasvit samassa paikkaan, niin silloin ehkä se lannottaminen on tärkeä. Mutta uudelle kasville, niin kyllä jos maaperä on vähänkin kohtuullista ja kukkapurkeissa on hyvä multaa, niin ei sen kesäaikana tarvitse mitään lannoitteita. Meillä on monet kasvit semmoisia, että ne on 1 vuoden vaan, niin kyllä mä sanoisin, että se on vähän ylikorostettu se lannottaminen. Kasvi voi voida jopa huonomminkin. Että ei mulla ole kyllä kasvit niin kuin lannottamisen puutteeseen kuollut, vaikka mä en ole pahemmin lannottanut, mutta mulla on se vika, että mä kastelen välillä vähän liikaa. Eli vähän niin kuin ohimennen tulee laitettua vettä, niin se on yksi kun mulla on muutamia kasvia semmoisia, jotka ei tarvi vettä, kun kerran kuukaudessa vähän kuulevat, että kraanasta tulee vettä, niin se riittää. Niin niitä tulee välillä kasteltua vähän liikaa, mutta mulla oli yksi tommonen kasvi, minkä mä ostin Tokmannilta ja se näytti ihan hyvältä kyllä. Ja sitten mä kannoin sen autoon, silloin oli -18 pakkasta, mutta auto oli lämmin. Mutta kuitenkin sen muutamat metrit mä kannoin sen autoon ja vein sitten kämpille ja sitten se kun autosta kannoin kämpille, niin se hetki riitti siihen, että sen kasvin lehdet tummeni. Eli kasvi ei kuollut, mutta muutamat lehdet meni ihan ruskeaksi. Eli kyllä tuommoinen pienikin hetki pakkasessa teki kasville huonoa. Vaikka yritin silleen viedä ripeästi, ettei se saisi paljon. Mutta mä jotenkin ajattelin, kun aurinko paistoi ja lämpö oli -18 pakkasta, niin mä ajattelin, että ei se nyt muutama hetki pakkasessa kasville tee mitään, mutta kyllä se vaan teki. Eli olisi pitänyt pistää siihen paperiin siksi aikaa. Mutta joo, nämä on näitä. Virheistä oppii, jos oppii, mutta periaatteessa kun on kova pakkanen, niin kasvi ei kestä kyllä hetkeäkään tuossa pakkasessa. Sen mä koin nyt. Mä kyllä oletin, että se olisi kestänyt, mutta ei vaan. Mutta kasvi jäi kuitenkin henkeen, ei se kuollut siihen. Aika monta lehteä meni kyllä ihan ruskeaksi. Mä leikkasin ne pois ja sitten tietysti se jämäosa ruskistuu vielä vähän, mutta muut lehdet on sitten ihan vihreitä. Se on varmaan se puoli, kun tuuli otti siihen, niin kun kannoin, niin se ruskistui. Mutta nythän on tämä kevät- ja kesäkukkien aika. Ja älkää sitä kanankakkaa levittäkö sinne pihoille. Ja se haisee ihan saatanan pahalle. Joo, nyt kun mietitään, että on tämmöinen lämmin kesä tulossa, ja näin varmaan onkin. Vaikka mä epäilen kyllä, että meille tulee kovat sateet kesällä, kun on näin lämmin ollut, mutta silloin yksi vuosi tuossa, mitä se oli, olisiko ollut 80-lukua, niin mä sain parvekkeella Helsingissä niin vesimelonin kasvamaan, tuottamaan hedelmiä, mutta se on yksittäinen vuosi, että silloin vaan oli niin kuuma koko ajan. Mutta se vesimeloni oli semmoinen peukalonpään kokoinen ja sormenpään kokoinen, ei sen isompia. Mutta mä itse pölytin ne, mä pumpulituikolla pyöritin kukassa ja pölytin, eli periaatteessa keinosiemenä ja hommaakin on tehty vesimelonin kanssa. Ja kyllä ne teki muutaman, mutta ei ollut sen arvosta, että sitä kannattaa tehdä. Ja ei varmaan onnistu, mutta se oli lämmin kesä. Silloin kyllä aurinko paistoi kanssa hyvin ja jotain 80-lukua se oli. En muista tarkkaa vuotta. 80-luvun loppupuolella. Silloin oli erittäin kuuma kesä. Mutta nyt periaatteessa meillä on lämmin talvi, niin eiköhän me tule sateinen kesä. Mä ennustan tällä hetkellä, että juhannuksella sataa vettä niin hitoksi. Saattaa tulla räntääkin. Tämä on runnaripoudan ennustus nyt. Niin juhannusaattona sataa paljon vettä ja voi tulla räntääkin. Se on tämän hetken aavistus. Sen takia, että meillä oli näin lämmin talvi. Olihan siinä toki kylmiäkin hetkiä, mutta pääsääntöisesti tämä oli vähän
vähän lunta oli tänä talvena, niin se tarkoittaa sitä, että juhannuksena tulee sitten vettä. Eli tämä on mun ennustus. Katsotaan, muistetaan tämä nyt juhannuksena sitten, että oliko ennustus oikein. Mutta viime kesän jälkeen mä ennustin myöskin ne vähälumista talveja ja näin kävi. Ja nyt kun oli vähäluminen talvi, niin sitten tulee juhannuksena vettä kuin suokuokalla. Ja todennäköisesti myös rakeita. Mutta katsotaan, käykö näin. Tämä on muuten hauskasti nyt, kun tuo mainokset pyörii tuossa TV:n tai tuon läppärin näytöllä, niin tuohon tulee mainos tähän kuvan sivuun, että YouTube on tässäkin kehittänyt. Se on mun mielestä ihan hyvä, niin ei lähetys katkee. Mä en tiedä, näkyykö teillä nuo mainokset, mutta tuossa ainakin kun katson, niin se on muutettu näköjään totakin systeemiä. Kyllä YouTube on tässä taas kehittynyt, vaikka omalla tavallaan YouTube on vähän jossain asiassa kyllä aika huonokin. Mutta mikäpä tässä maailmassa täydellistä on, ei mikään. Enpä keksi yhtä asiaa, mikä on täydellistä maailmassa. No kahvi on täydellinen juoma. No joo, tämä oli niin typerä juttu, mutta taso ei tule nousee, muistakaa se. Eli liittykää jäseneksi, arvoisat katsojat. Sama soopa on tiedossa jatkossakin ja jäsenille tulee erillisiä videoita ennenaikaisesti näkymään. Mä laitan varmaan tuon toisen ajeluvideon nyt näkymään etukäteen. Ja siinähän on toi kahvio, mikä on tuolla kartanolla Pirkkalassa, niin siinä on se kahvio. Ja mä sanoisin näin, että siellä on kyllä aika hyvät tuotteet, on voita ja sokeria käytetty. Ja siinä alkukuvakkeessa on siitä kuva ja mitähän ne muuten maksoi? Katsotaan nyt se vielä tässä. Mä unohdin laittaa tuohon videon sen hinnan. Niin. Siinä oli korvapuustia ja sitten omelalla täytetty korvapuustia. Ja oli kyllä sen kokoisia, että periaatteessa siitä olisi 3 henkeä voinut yhdessä syödä. Että ei ollut kyllä säästetty myöskään voita eikä sokeria eikä koossakaan tingitty. Niin. Teillekin, jotka Tampereella ja Pirkkalassa liikutte, niin voi yllättää, missä paikassa toi on. Sehän ei ole jokaisen nähtävissä. Ai sun ei tarvitse katsoa mainoksia, kun on perhepaketti, okei. Katsotaan tuolta. 7,80 maksoi toi, eli 3,90 per kappale, onko näin? Kansakoulun laskennolla mennään. 3,90 kipale, ja mun mielestä se ei ollut huono hinta. Ne oli sen verran isoja. Ne oli niinku periaatteessa yksi tommonen oli niinku 2 tai 3 normaalia korvapuustia siinä mielessä. Ja oli kyllä, että voissa ei ole säästetty eikä sokerissa, että aika maukasta. Voisi sanoa melkein helvetin hyvää. Mutta näette tuon paikan, mä laitan jäsenille sen näkyviin nyt. Kun mä saan tämän lähetyksen fiksattua tuohon, niin se tulee lauantaina kaikelle kansalle, mutta pannaan se jäsenille tänään jo. Niin voitte sen ajeluvideon katsoa. Siinä alussa mä lähden siitä. No tuossa edellisessä videossa mähän tulin siihen kartanolle, siitä näkee ehkä paremmin sen. Mutta vielä tästä lähdönkin näkee tuosta. Eli siinä mielessä nämä ajeluvideot on semmoisia, että niissä on hyvin tämmöistä. Aina keksii jotain semmoista, missä välttämättä kaikki ei käy, kun tuosta ohjaa. Mäkin olen ajanut tuosta varmaan 500 kertaa ohi, mutta en ole ikinä huomannut aikaisemmin. Nyt tuli vain sattuman kautta tietoon toi. Niin. Kyllä se kyltti siinä on ollut, mutta ei niitä tule silleen luettu. Aika hyvä uimaranta siinä muuten oli kanssa. Täytyy siinä varmaan kesällä käydä. Siinä on vierekkäin 2. Mä oon käynyt siinä toiselle, mikä menee siitä koulun läheltä, niin siellä uimarannalla mä oon käynyt, mutta tässä, tää oli isompi uimaranta, tässä mä en ole käynyt. Täytyypä siinä kyllä käydä. Mutta joo, mä laitan ton ajeluvideon niin tämän lähetyksen jälkeen, niin varmaan puoli tuntia, niin jäsenet päävät katsomaan sitä ja muut sitten, kun on sen aika.
Mutta 2 tuntia on mennyt ja mun mielestä se on jää tässä aamuhöpinässä, varsinkin tänään kun ei mitään asiaakaan ollut. Asiaton lähetys. Mutta joo, kiitos kaikille ja muistakaa liittyä jäseneksi, sillä tulee mielenkiintoista settiä, ehkä luulen näin. Toki voin olla väärässäkin. Mutta hei, kiitos ja mukavaa perjantai. Ottakaa maltilla. Tai jos ette ota, niin ette ota, mutta tämmöistä.